OUS 2030 uudistamisohjelmassa rakennamme uutta sairaalaa noin 750 000 suomalaisille. Tavoitteena on uudistaa koko Oulun yliopistollisen sairaalan rakennuskanta vastaamaan tulevaisuuden erikoissairaanhoidon tarpeisiin. AI-insinöörien yhtenä tehtävänä on ollut luoda toimintakulttuuri, mikä mahdollistaa kaikkien hankeosapuolien yhteistoiminnan. Hoitohenkilökunta, eli lääkärit ja hoitajat, sen lisäksi ylläpito osallistuu suunnittelun kaikkiin vaiheisiin. Ja se on ollut ensisijaisen tärkeää, että me saadaan käännettyä heidän kaikki tarpeet ja vaatimukset sille tulevaisuuden toiminnalta suunnittelijoiden lähtötiedoksi. Uudistamisohjelman osahankkeet on toteutettu alliansseina, jolloin kaikilla projektin osapuolilla on yhteiset tavoitteet. Allianssissa ei jäädä kiinni perinteisiin siiloihin, vaan työ voi tehdä se, kenelle se parhaiten onnistuu. Digitaalisen tehtävienhallinnan avulla tiimien vuorovaikutus on reaaliaikaista riippumatta siitä, että missä päin Suomea he itse työskentelevät. Sen lisäksi sen avulla on mahdollista luoda tilannekuvaa myös projektin johdolle. Suunnittelutyössä tietomallintaminen on ollut ensiarvoisen tärkeää, kun on pitänyt yhteensovittaa monimutkaisia suunnitelmia tai käydä suunnitelmia läpi yhdessä käyttäjien kanssa. OUS 2030 uudistamisohjelma on ainutlaatuinen koolta ja tavoitteiltaan, ja se, että ollaan rakentamassa maailman älykkäintä sairaalaa, asettaa rimaan erittäin korkealle. Mutta kuitenkin kaikki ne toimintamallit ja teknologiat, mitä olemme hyödyntäneet tässä projektissa, on sellaisia, että ne on otettavissa käyttöön oikeastaan kaikissa rakennushankkeissa. Meille AI-insinööreille hankkeen onnistuminen ei tarkoita vain sitä lopputulosta, vaan se tarkoittaa myös sitä tapaa, miten se on päässyt. Eli fiilistä, yhteistyötä ja sitä ylpeyttä siitä, että ollaan saatu tällainen hanke aikaiseksi.